Joo, eli mä oon Lassi Vihko ja 18-vuotias, käyn nyt Puolalamäen musiikkilukioon ja mun musiikkiharrastus alkoi tuossa 9-vuotiaana, kun mä menin pianotunneille ekan kerran. Mä sain itse asiassa inspiraatio varmaan mun serkulta, joka aloitti niin mua vuotta aikaisemmin soittamaan. Ja sitten mä näin niitä kaikki sen pianonuotteja ja lähdin itsekin vähän katselemaan, että ei vitsi, tää on aika hauskaa. Että niin sai tehtyä musiikkia ja jotenkin se oli vaan hieno tunne. Niin sitten mä menin tunneille ja se oli, en mä usko, että se mitään hirveän nopeata tai sellaista, että wow, hän oli luonnonlahjakkuusta, ei siinä ollut mitään sellaista ihmeellistä alun perin. Että mä vähän soittelin ja se oli mun mielestä kivaa. Sitten jossain vaiheessa, kun piti vaihtaa opettajaa, niin mä menin sitten tonne Turun konservatorioon, mä taisin olla 11-vuotias silloin. Ja ei se tavallaan ollut mulle mikään itsestäänselvyys, että mä menin musiikkilukioon, että ei se piano mulla koskaan ollut mikään semmoinen niin kuin ainoa intohimo, tai siis mikä semmoinen, että on pakko tehdä sitä aina ja ikuisesti, vaan se nyt vaan tuntuu ehkä siinä vaiheessa vaan järkevimmältä ajatukselta, että lähtee sitten sinne. Muutenkin jotenkin se musiikkipiirit ja kaikki kiinnostaa. Se koko niin elämäntyyli tai se ne ihmiset kanssa. On erittäin epäselvää, mitä mä meinaan tehdä tulevaisuudessa. Musiikkia mä oon nyt todella paljon tehnyt tässä. Se olisi tavallaan luonnollinen seuraava askel siirtyä sitten johonkin ammattipuolelta tai jotain, mutta ei se vaan koskaan vaiheessa ole silleen jo sytyttänyt ideana, että jes, ammattimuusikko tai mitään.